my god. Joo, tarvitaan. Yksänä. Se on siinä. No! Mersu shuti! Pau mun Mersu on uusi. No joo, mut 1v1. Ja täällä on flank. Älä juokse! Mä Tuli veikkaan, elefantti! Oh. ei Oli siinä se niin cool. väliä. En mä usko. Se oli tässä syvällä niissä kummissakin. Jos ei kuulu sitä, niin mä oon aika ihmeessä. Nyt se on siinä vasemmalla, nyt se naifataan. Hää? What? Mitä? Eiks tajunnut, että pommi oli tuolta jotain? Ehkä se niin rampille hoitaa, jos olet tulet Se tyli hihullas jotain pitkiä, kun se luuli, että se tulee jostain sieltä. Niin, en mä koskaan tuo flankki ottanut noin nopeasti jalkaan. Se purfi meni kattoo meidän inhibitistä, se kattoo, että meillä on vitu arvokkaita kamoja, niin se kysyi, että missä töissä me ollaan. Ja mä sanoin, että mä myyn autoja Vermontissa, koska se on tosi uskottavaa. No Kufla teki kyllä duunia, sai 3 tol bossilla. Mä kysyin siltä myöhemmin, että jos sillä on jotain autoja. Banaanista. Ei. Ei, mitä vittu? Nyt oli wallakit käytössä, näitkö mikä priimaus? Ever need a car, I hit my friend up. He will hook you up. Yeah, Purple, do you have any old used clunkers in your garage? Sorry guys, I don't understand you. I mean cars, do you have any cars in your garage? Cars? Yeah, Yeah, he cars. can trade him for a Bentley.